No niin. Tällä kertaa meillä on World of Warcraft Classic. Eli tää on uudelleen julkaisu olemassa olevasta roolipelistä, mutta huomattavasti vanhemmasta versiosta. Tää Classic perustuu World of Warcraftin 1.12 versioon, mikä alun perin julkaistiin vuonna 2006. Eli me puhutaan tällä hetkellä 13 vuotta vanhasta pelistä. Miksi tätä kannattaa pelata on se, että tämä on pelisuunnittelun kannalta aika erilainen kuin nykyään. Nykyään World of Warcraft huomattavasti helpompi, huomattavasti enemmän antaa anteeksi. Ihan erilainen peli. Eli tämä on periaatteessa aikamatka siihen aikaan, jolloin mä en esimerkiksi pelannut World of Warcraftia. Mä en ole koskaan pelannut World of Warcraftia. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä kokeilen tätä. Mä oon muita nettiroolipelejä pelannut kyllä. Mutta WoW oli ehkä vähän turhan mainstreamia mulle. Mä halusin pelata muita pelejä. Halusin tehdä juttuja peleistä, kirjoittaa niistä vanhemmille ja kaikille harrastajille. Mutta en kokeillut. Ja nyt mä oon aika iloinen siitä, että mä pääsen kokeilemaan, minkälaista se on ollut silloin joskus. Hieno homma. Ruvetaan katsoa. Mulla on yksi kaveri tällä serverillä. Eli ensiksi kun sä aloitat pelin, niin sua pyydetään valitsemaan serveri. Ja tässä näkyy PvP, eli pelaajat vastaan pelaajat. Ja tää on roolipeliserveri, minkä mä oon tässä aion ottaa. Normaali on semmonen pelaajat vastaan peli periaatteessa. Enemmänkin. Ja tää vie heti ensimmäisenä tähän näin niinku hahmonluontiruutuun. Ja tässähän on sellainen, että muutama hahmoluokka on lukittu. Sun täytyy pelata tätä peliä pidempään, et pääset niihin käsiksi. Mut käytännössä puhutaan kahden eri osapuolen välisestä taistelusta. Ja näin edespäin. Tässä on muutamia vaihtoehtoja Allianssin puolelta. Ja Horden puolelta löytyy tämmösiä rotuja. Ja näillä on myöskin hahmoluokat. Ja nyt mä otan pienen tauon. No niin. Ja palasimme tauolta. Ja minkähän mä tekisin? Saattaisin olla ehkä mieluummin tuommoinen ihminen. Siinä olisi paladiini, varas, sotavelho, velho, pappi. Ja näillä on erilaisia kykyjä, katsotaan jos... Joo, tässä heti muuttuu, että nää on... Täällä on vähän erilaisia... Taureneilla on muun muassa shamaani löytyy. Ja näin edespäin, druidi. Night Elfeltäkin löytyy druidi. Hunteri löytyy. Joo. Okei, ihmisillä ei ole hunteria. Mä ajattelin, että mä voisin niinku hunteria pelata. Tää on vaikea valita. Tää on mulle vaikea valita. Soturi on sillä lailla, että se on niin kuin seisoo eturivissä ja ottaa niin kuin vastaan lättyä ja kestää kaiken. Ja sitten ryhmässä saisi olla mielellään niin kuin muita pelihahmoja, jotka sitten tekee oikeasti vaurioita teille. Ilmeisesti vaurion tekeminen tää vaan niin kuin ottaa vastaan. Mä kattelin metsästäjää. Ja tossa on niin kuin kuvaus siitä. Eli tää on sitä aikaa, kun sun täytyy oikeasti lukea. Ja sulla ei hirveen montaa niin kuin tehtävää voi olla samaan aikaan. Itse asiassa tässä on nyt
sen verran muutoksia, että sä pystyt esimerkiksi toisella serverillä vierailemaan, eli pelaamaan periaatteessa kenen tahansa kanssa, mutta silti sun täytyy valita jompikumpi osapuoli, että jos sun kaveri on allianssilla, niin ota allianssi ihmeessä. Eli tässä on muutamia tämmöisiä päivityksiä uudemmasta World of Warcraftista, mutta periaatteessa tämä toimii täysin samalla tavalla kuin se vanha peli. Terista mä olisin ihminen ei voi olla sitten Hunteri. No näistä on aika paljon netissä erilaisia ohjeita, että mitä sun kannattaa tehdä ja mitä sun ei periaatteessa kannattaisi tehdä. Mutta toisaalta mitä yleensä sanotaan, niin on sillä, että ota ihan mikä tykkäät. Tuohon käyntiin. Ihminen on aika perus. The noble humans of Stormwind are a proud, tenacious race. Though the recent invasion of the demonic Burning Legion decimated their sister kingdom of Lordaeron, the defenders of Stormwind stand vigilant against any who would threaten the sanctity of their land. Nestled in the foothills of Elwyn Forest, Stormwind City is one of the last bastions of human power in the world. Ruled by the Child King Anduin Rin, the people of Stormwind remain steadfast in their commitment to the Grand Alliance. Backed by their stalwart allies, the armies of Stormwind have been called away to fight the savage horde on distant battlefields. With the armies gone, the defense of Stormwind now falls to its proud citizens. You must defend the kingdom against the foul mongrels that encroach upon it, and hunt down the subversive traitors who seek to destroy it from within. Now is the time for heroes. Now humanity's greatest chapter can be told. No niin, tekstiä. Ilmeisesti vähän graafisia muutoksia, mutta ei niin kuin mitenkään paljon. Ja tervetuloa takaisin lähetykseen. Meillä kävi tällainen pieni ikävä hamara tässä näin, että nautusohjelma tilttasi, joten menetettiin tunnin verran pelimateriaalia, mutta ei se mitään. Jatketaan tästä, mihin jäätiin. Eli tässä näin tämän paikan luona hoidettiin pari tehtävää, noustiin pari tasoa. Ja mä oon tässä totuteltu tähän systeemiin. Aika lailla samanlainen kuin monet muut MMORPG:t sekä ennen että jälkeen. Ja nyt tosiaan questlogki tosta esiin. Joo, eli pitäisi tappaa lisää koboldeja. Eli nämä tehtävät MMORPG:ssä, eli massiivissa monen pelaajan roolipeleissä on ylipäätään yllättävän simppeleitä. Eli ei ole monimutkaisia pelimekaniikkoja näissä tehtävissä, vaan se on aika usein, että etsii tapa tyylisiä tehtäviä.
Ja tota noin, niin näitä... Not enough rage. Näitä piti nyt alkaa mätkiä. Eli tota noin niinku totesin, kaverit vaan kattoo vieressä, että jaha, nää mätkyttää. Joo, eli tässä on niinku taistelijalla on tämmönen raivomekaniikka, eli kerää raivopisteitä ja tota noin niinku rikosominaisuuksia. Tässä on mun inventaario, eli niin kuin näkyy, niin mä oon itse asiassa jo ehtinyt vähän keräillä näitä tavaroita. Aseen mä ostin uuden, näin edespäin. Ja näitä saattaa löytyä tuolta hirviöiltä myös näitä niin kuin erilaisia varusteita. Tää on ihan sama. Sen mä vaan myyn. Ja kuvottis I can't do that yet. That ability isn't ready yet. Tästä löytyy vähän tavaraa. Need more rage. Rage. Need more rage. Otin muuten päihini. Osumapisteet me tota noin niinku mun laski aika alas. Joo, eli nää tavarat mitä täällä on, niin... Aha, toi menee tohon. Joo. Eli näillä ruoka-aineilla saa muun muassa osumapisteitä lisää, että... Kun taas nää muut ainekset, mitä täältä tulee, niin... No. Nää on vaan roskaa, mitä sä myyt pois. Ja niinku näkyy, tässä on hirveen pieni reppu mulla ja sitten tarvii niinku jatkossa sitten niinku vaan yksinkertaisesti niinku ostamalla lisää. Not enough rage. Need more rage. Täsin... Oho. Nyt löytyy jotain. 31. Samalla niin kuin minkä mä hommasin. Eli tuossa näkyy toi durability, niin se tarkoittaa sitä, että nämä esineet myös kuluu tässä näin, jonka jälkeen mun täytyy käydä korjauttamassa ne niin kuin kauppiaalla. Not enough rage. Jotain tosiaan niinku... Oikealla tossa näkyy, että... Goblinin workereita pitäis tota noin niinku nitistää. Need more rage! Not enough rage! Susia niin kuin harvennettua myös, eli tässä on nyt heti alkuun ollut kolmas tappotehtävä, mikä mulla on. Olen menossa väärään suuntaan. Tuolla on toi noin kaivos. Tuosta no, oliko mulla... Tohon tulee vasemmalle noin kaikki tehtävät. Täällä saa joku toisen tehtävän, piti mennä tuonne luolaan kattelemaan kaivokseen, että mitä nyt siellä puuhaa. Need more rage. Ja tässä on tullut helpompi kuolla. Tässä alussa ihan heti, mutta noin ylipäätään. Niin sanottu corpse walk, eli sä, kun sä kuolet, niin sä joudut etsimään sun ruumiin. Susta tulee kummitus ja joudut palaamaan niin kuin sinne ruumiin luokse sitä. Uudelleen syntymispisteestä, että pääset jatkaan peliä ja saat sen pahaa. Ja tämä on semmoinen mekanista, mitä nykyään ei enää ole, vaan yleensä aikaisemmassa pelissä, jos sä kuolet,
niin sä vaan herät jostain uudestaan henkiin, etkä oikeastaan yritäkään mitään. Not ready yet. Need a target. Ja tässä just nää antaa köniin sulle, jos sä oikeesti menet aivan liian kovatasosta vastustajaa vastaan tappelemaan. Not enough rage. Need more rage. Mikä meni jänis? Not enough rage. Need more rage. Mistähän mä näkisin ton mun... Joo, eli ohjeet on tämmösenä tekstimuotoisina. Siinä itse asiassa sanottiin just... No, mä klikkasin itse, niin tossa näkyy, että mulla on niinku toi taisteluhuuto päällä. Mä sain tän, kun mä ylenin tasoa. Tuolla on kouluttaja tossa noin niinku temppelissä tuolla, mikä kouluttaa taistelijoille uusia kykyjä. Ja se on nyt jonkin aikaa vielä päällä. Niin, ei vaan. Tuossa näkyy nyt oikealla, että mitä se tekee. Eli niinku ryhmän jäsenet saa lisää buffia hyökkäyksiä, kun on taisteluhuuto päällä. Kestää 2 minuuttia se huuto. Vielä yksi hoidetaan, että palautetaan tehtävä. Need your rage. Vanhassa klassikissa on sillä, että niinku sä näet niinku täältä kartalta oikeastaan kunnolla, että missä ne tehtävät on. Eikä sulla tuu välttämättä mitään osoitintakaan, vaan sun täytyy oikeasti tehtävä tekstistä niin tietää, mihin sun pitäisi mennä. Eli hyvin vanhaa pelisuunnittelua. Ei todellakaan lähellä tätä nykypäivää, mutta siitä onkin, tuossa on toinen pelaaja, se evästauko oli. Joo, mutta että tosiaan niin kuin, ei ole nykyaikaista pelisuunnittelua, mutta kyllä tätä ihmiset silti pelaa. Mä en tiedä, onko tämä nostalgiaa vaan vai se, että niin kuin, tämä on ihan oikeasti hyvä peli. Tämä on tehty hyvin, se ei ole mikään niin kuin ihme, että... Tästä on hyvin suosittu peli. No, mä palautan tän tehtävän. Saan kokemusta ja sitten niin kuin noita kolikoita. Ja nyt tää tarjoaa uutta tehtävää, eli tota noin pitäis mennä tuonne kaivokseen. Ja se antaa sitten niin kuin valita näistä tavaroista. No niin, itse asiassa ihan kuva. No, kuitenkin. Ja tuossa lukee toi, että Pine Sven Pickup. Eli se tarkoittaa sitä, että kun sä vedät ne päälle, niin sitten ne on sulle, tälle hahmolle niin kuin sidottu. Ja sä et voi esimerkiksi antaa niitä kavereille. Go with honor, friend. Ja hyväksyn tehtävän. Myymme romut pois. Hey there. What can I do for you? Varusteet. Muistaakseni sulla nyt ei ollut mitään, mitä mä haluaisin. Ei näytä siltä. See you around.
tähtäillään. Siinä on näitä muita pelaajia. Eli tää ei ole niin sanottu PvP-serveri, eli täällä on niin kuin... Tää on niin sanottu roolipeliserveri. Mitä se käytännössä tarkoittaa on se, että peli on ihan normaalia, mutta siellä saattaa olla ihmisiä, jotka eläytyy tähän maailmaan. Joten nimi pitää olla sellainen, että se sopii, että se ei ole mikään niin kuin digbat tai semmonen, mikä on meidän maailmasta. Ja ajattelin, että mä kokeilen roolipelaamista tässä, kyllä. Mutta että niin, tällä hetkellä se on yksinkertaisesti tasojen nousua. Tässä on vähän se ongelma, että pitäisi löytää semmoiset nätit vaatteet. Ja sen takia monet roolipelaajat pelaa sinne ihan huipulle asti sinne 60 tasoon, että ne löytää kunnolliset tavarat, mitkä näyttää ihan okolta, mitä ne pystyy käyttämään roolipelaamisessa. Mulla ei hirveästi taskuja ole, että nyt ei voi mitään roolipelitavaraa ruveta keräämään. Joo, roolipelaaminen on aika jännä harrastus. Mä oon itse harrastanut sitä niin kuin pienestä pitää. Need more rage. Vuodesta 92 lähtien mä oon harrastanut niitä kaikkia roolipelaamisen muotoja käytännössä. Foorumirinen kirjoittelu on jäänyt vähän lähemmälle ja irkkiroolipelaamista jonkin verran. Mutta niin. Nyt viime vuodet on muun muassa Elder Scrolls Onlineissa roolipelannut. Ja se on pääasiassa, se on tuohon noin tekstin kirjoittamista, eli tekstipohjasta edelleenkin. Se on tekstipohjasta pääasiassa, eli sä kuvailet ja replikoit sun hahmona. Aikoinaan 90-luvulla niin kuvassa välissä lähdin mukaan liberoolipelaamiseen ja on vähän hassua, kun nämä kaikki pelit, niin kun on oikeasti ollut miekkataistelussa, niin on jonkinlaista näkemystä siitä, että miten siihen pitäisi eläytyä. Että sillä lailla hassua, että niin tämä tietokoneella pelattava virtuaalitodellisuus on periaatteessa tullut vähän niin jälkijunassa. Että meillä oli jo virtuaalitodellisuus 90-luvulla, mutta se oli niin kuin eläytymistä vaatii ja live-roolipelaamista ja näin edespäin. Katsotaan, suomenoita löytyy ja sitten löytyy joku kilpikin, mitä katsotaan, mulla on... Okei, eli huonompi kilpi löytyy. Enpä taida ottaa käyttöön. Laborer. Onko se, että nää on pörkkereitä? Toi on laborer. Okei, sitä selvittiin, mutta toi ei ollut todellakaan fiksua pelaamista. Tässä on ihan eri taidot tosiaan, niin kuin näytänkin itse asiassa. Siinä on kaikille aseille niin kuin eri taidot. Eli jos mä haluaisin osata käyttää kirveitä, niin mun pitäisi ruveta heiluttelemaan sitä. Puolustus taas riippuu tuohon kilven käyttöön ja näin edespäin. Seuraava ase voisi varmaan olla, niin kuin mä osaan jo miekkaa käyttää, niin kannattaisi ruveta niin kuin käyttää kirvestä. Eli tämäkin on huomattavasti
hankalampi tässä vanhassa pelissä kuin uudessa. Joo, mä... Tämä on huonompaa pistä, mutta... Taas mitäs tää näyttää? Mitä? Tää on hyvältä. Eli näyttää sen verran hyvältä, että aina pitää tän näin, niin... roolipelitarkoituksiin, kyllä. Okei, se voi vaikuttaa tosta. Mä olisin ajatellut, että se olisi antanut mahdollisuuden, että mä pistän sen johonkin kieltolistalle, että ette vahingossa tuho tätä näin, mutta... Tuo täytyy vaan muistaa nyt. Not enough rage. Not enough rage. I need a target. Need more rage. Ei saa auttaa kynttilää. Tässä niin tulee aika paljon massamurhattua näitä olentoja nyt tämän pelin aikana. Kyse onkin Warcraftista, tämä ei ole mikään Beastcraft, vaan tämä on oikeasti niinku maailma, missä lähes yhtä huonot välit näillä roduilla on kuin Warhammerissa. Täytyy myöntää, mä oon muuten pelannut Warcraft 1. 1, 2 ja 3 oli strategiapelejä. Ne oli semmoista reaaliaikastrategiaa. Tää löytyy vaan kiilempiä näköjään. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Ah! Ylhäällä, niin... Joo, tuo oli se voimalyönti sitten. Joo. Need more rage. Revoaminen ei oikeesti auta taistelua. Voimalyönni. Tää on myöskin tää alue, missä mä oon, niin tää on selkeästi aloittelijoille suunnattu. Eli niin tänne ei tule tää isompi taso pelaajia. Mikä on ihan hyvä, koska siis osa palvelimista on semmosia, että siellä on mahdollista hyökätä toisten pelaajien kimppuun. En harrasta sitä. Need more rage. Not enough rage. Need more rage. Not enough rage. Melkein kunnossa. No, tää on nyt vähän kulunut. Tää on parempi kuntoinen. Otan siis sen käyttöön. Mistä saisi parempia reppuja? Mä kovasti tykkäisin, että olisi enemmän inventaariotila. Tonne ei näköjään pääse. Joo, ja semmonen juttu, mikä tulee jatkuvasti mieleen, on tää, että... WoWin tyyli on tää, että nää on ihan valtavan isoja nää paikat. Että jos toi on normaalikokoinen ihminen, tehän on 5-metrinen toi niin pelkästään toi käytävän katto. Ja mä joskus mietin, että tarkoittaako se sitä, että kun ihminen kattelee jotain kuvaa tai 3D-mallia vaikka kaukaa, niin sitten tulee semmonen niin kuin perspektiiväristymä, että sä haluat niin pistää sitä vähän turhan isoksi.
En tiedä, onko se alun perin sitä ollut, mutta että on nimenomaan niinku need more mielenkiintoinen, että tyylivalinnaksi lopulta sitten päätynyt. Ja mitä tässä on, niin tällä hetkellä ei ole täysin autettiin grafiikat, me siinä alussa sähdettiin grafiikojen kanssa sen verran, että saatiin tämä nauhoitus kaatumaan, mutta niin kuitenkin. Eli niin kun, tässä on nyt kunnon shaderit päällä, mutta noin muuten tämä sisältö pitäisi olla juuri se 1.12. Ihan aika vähän noita sosiaalisia ominaisuuksia on tullut, eli sä pystyt esimerkiksi toiselle serverille menemään pelaamaan kavereiden kanssa. Voi liittyä kiltaan siellä, mutta voit niinku pelata niiden kanssa. Eli niinku siinä mielessä tämä, mihin sä serverille sä meet, niin ei ole sitä, se on niinku, se ei ole niinku ihan täysin lopullinen ratkaisu, mut eli siinä on niinku, voi vierailla muualla. Ja tämä on nimenomaan uudemmasta World of Warcraftista tullut tämä idea, että näin voi tehdä. Tulee täyttä roskaa. Ihan not täyttä roskaa. Mutta ei se mitään ole. Kaikki roskat otetaan mukaan. Tuossa näkyy, oliks... Okei, mä pystyn näköjään merkkaamaan itselleni jonkun suunnan, mihin mennä. Tehtävä on periaatteessa hoidettu. Mua kiinnostaa, mitä täällä on. Onko täällä jonkinlaista pomoa vai... Tää näyttää aarearkulta. Piti vaan itse tajuta. Siinä ei ollut mitään, että tämä on jotain muuta. Jotain muuta kuin siis osa maisema. Ja tää on just tätä vanhaa pelisuunnittelua. Itse pitää tajuta. Ei voi niinku lähteä siitä, että peli niinku näyttää, piirtää, pistää jonkun hehkun siihen, että tää on aarre. Ota se. Mulla on inventaario kuukausi täynnä. Eli seuraavaksi lähdetään palauttamaan tehtävää ja tota noin niin myymään kamoja pois. Aika jännä, chillisti noin goblinit tuossa. Sori, mä tapoin teidän kavereita just hirveellä ja pärjään. Tässä näkyy nämä muiden pelaajien tiedot. Täytetään lappala ihan. Siinä on tollaset päällä. Well met, King's Honor, friend. Light bless you. Joo, eli tässä on... Tota noin, niin kyllä. Need help? Niin, eli nämä kerää omaa kiltaansa, siinä täytyy olla tietty määrä porukkaa, niin nyt ne niinku kutsuu porukkaa kiltaan tota noin niinku, eli tarvii niinku näitten ihmisten
vielä 3 henkilöä nimet saada, niin se niin saa perustettua oman killan tähän peliin. What can I do for you? Light be with you. Mä vahingossa sulin sen, kun se olisi antanut mulle tota noin niinku... Massiiviset moninpelaajan roolipelit. Paljon muita ihmisiä. Erilaisia tilanteita tulee. Tyypit haluaa oman killan itselleen. Lupas, että poistaa killasta, kunhan ne saa vain se tietyn määrän ihmisiä kasaan. Ja erilaisia tilanteita tulee. Ja muiden ihmisten kanssa niin pitää niin kuin interaktata sosiaalista kanssakäymistä. Tämä on just sen takia, minkä takia ihmiset pelaa massiivisia monen pelaajan roolipelejä. Vaihtoehtoja olisi yksin pelit, jossa on hienot elokuvagrafiikat ja näin edespäin. Eihän tämä niin kuin ole millään tavalla komea peli. Se oli ehkä joskus aikoinaan. Ja se oli suomalainen. Se huomasi katon mun hahmon nimestä, että hei, toi on suomalainen nimi, niin sitten niin kuin kokeilee suomea. Ja niin kuin, näin tosiaan niin kuin saadaan myöskin kavereita. Tämän takia mä pistin suomalaisen nimen, koska se on niin kuin, sitten saa niin kuin meikäläisiin paremmin yhteyttä. Terkkyä vaan sen sillä lailla katsojina. Kiitos. Niin kuin, joo. Ja toi, mitä se teki, Leopold Points at somebody, niin se on niin kuin emote, eli niin kuin voi looking for something specific. Voi näillä emoteilla niin kuin kuvata omaa toimintaansa. Ja tämän jälkeen me myydään tavarat pois. Tässä mennään olikaan taas. Typerä poika alla. En mä halua myydä tuo. Toi oli toi, minkä mä haluan säästää. Lisää ruokaa. Garnassian bleu. Eikö näillä voi olla stäkkejä? Joo, niin näin sillä lailla syödään.
No, se nyt tuli kuljetua sitten. Have a good one. Joo, eli tänne niin kuin, joo, oikealla alhaalla on noita paikkoja näille niin kuin repuille. Noni. Eli nyt saatiin vähän tota noin, mä vaikka teen sillä lailla, että mitkä mä haluan säästää, niin mä pistän tuohon kassiin. Niin näin edespäin, mutta ei se mitään, meillä on tässä, päädyttiin kiltaankin. Niin. Tai varmaan vielä. Tai näy, koska sitä ei ole vielä saatu perustettua. Nyt tulisi varmaan tohon alasikoni siitä killasta sitten, jos on. Joo. Enpä taida nyt siis näyttää, minkälainen on kilta. Ja kokemusta vielä pitäisi kerätä, että päästäisiin viidennelle tasolle. Yleisesti ottaen kaikki alle 20 tason niin on näissä peleissä sillä lailla aloittelijoita. Tai sillä lailla, että niin kuin ne on tosi tuoreita pelissä. Ja niihin saatetaan myös suhtautua sillä tavalla, että ne ei välttämättä niin kuin tiedä, mitä ne tekee. Ja se on hyvin totta. Sä et parilla kymmenellä tasolla niin vielä hirveästi pääse sisään siihen, mitä se peli on. Ja tota noin, niin nyt meillä on tarkoitus seuraavaksi etsiä lisää tehtäviä ja kerätä mainetta ja mammonaa ja kunniaa ja kokemusta. Joten niin kun palataan tässä lähetykseen, katson seuraavaksi, mitä on tullut nauhoitettua, onko tämä onnistunut nauhoittamaan mitään. Joten tällä kertaa täältä näin. Ja saattaa jopa olla, että tällä kertaa meillä on ihan hyvä tallennus.